Olet menossa niissä siellä töihin. No en todellakaan ole. Elina haluaa, että Martti osallistuu nuorikohan showhun ja mä pyysin, että Nissinen peru koko homma. Mihin mä en tietenkään suostunut. Eikö sun pitänyt mennä uimaan? Vituuteen, en mä tykkää uimisesta ollenkaan. Mikäs täällä on tilanne? No tää oli semmonen pielimuotoinen hässäkkä, mutta nyt tilanne on jo lauennut. Teillä on joku työntekijä lukittautunut vessaan. Kyllä, ja hän on hyvin häiriintynyt tapaus. Asia. Stenfors, jumalauta, mä menetin jo duunin sun takia. Stenfors, mistä Stenfors? Se on sama hullu, sama hullu. Ei jumalauta, nyt loppuu tää pelleily. Mi vittu sä hävis? Tiedätkö, miksi noidat lentää luudalla? Sen takia, että ne laittoi siihen kärkään sellaista hallusinokainen yrttiä salva ja pisti sen tonne. Menee huispaukset Harry Potterissa vähän uusi, kun lennetään vähän ja... Haistakaa paska, painukaa helvettiin. No ei, ei, menkää, joo. No niin, Steffi, mennään. Ota. Mulla on yksi juttu tästä yksin kotona leffasta. Ai yksin kotona leffa? No loistavia leffoja. Pystyy niin samaistumaan siihen päähenkilöön. Mm. Onko te koskaan miettinyt, mikä takia ne tulee uusintana aina pääsiäisenä ja jouluna ja vappuna 10 kertaa joka kanavalta? Sen takia, että Elvis, joka kaiken lisäksi omistaa sen tuotantoyhtiön, esiintyy sinne avustajana. Siinä lentokentäkohtauksessa jonossa. Me ostaa lippuja. Elvis haluaa viestittää faneilleen, että se on elossa Gracelandissa yksin kotona. Hei, mä olin salaa ihastunut Skinnille siihen yhteen. Tiedetään. Mäkki. Joe Pesci. Vittu, ei Joe Pesci voi olla sieltä vanha kalju läskiukko, saatana. Täällä ei ole puhelinnumerota vaihdellaan. Hei, miksi et sä kertonut, että sä tunnet on? Te ootte ollut samassa työpaikassakin. Kaksi kertaa ja kolmas on tulossa. Haista perse, ei oo tulossa. Eikä me nyt ees niin hyvin tunneta. Me ollaan enempi semmosia hyväpäivätuttuja. Tunnetaan, me ollaan kuin isä ja poika. Munassa oli isä ja poika kuin suotikin. Klassikko heitto maestrolta. Onneks olkoon. Mulla. Odota. Käviks tässä jotain? Kai sä ymmärrät, että minä ja Kimmo ollaan vielä yhdessä. Todellakin. Joo, ja sä ymmärrät, että mun susta ja musta ei koskaan voi tehdä. Ei ikinä. Mistä sä tuommoista sait edes päähäs? Tai sit mä ymmärrän, mistä sä sait sen päähän. Että olisahan se toki kätevää, että meillä olisi sama duuni ja sama koti ja sama sänki ja sama... Ilja. Hei. Huomiseen. Lärvilauta. Se viimekertainen Teemu Fakpas-juttu oli kyllä sillä rajalla. En menis kysy sellaisia. Hei, pitää kysyä oikeat kysymykset oikealta ihmisiltä. Saa kysyä. No okei, mutta... Loirilta et ainakaan me kysy mitään niitä panojuhtia, onks se? Joo, ei tarvi. Se kertoo niistä ihan itekin. Hei, Ulpukka, sä tulit takaisin. Moi, onks Kimmo vielä täällä? Mitäs sä kimmoit? No koska mulla on asiaa. Mitäs asiaa sulla on? Se on henkilökohtaista, ei kuulu sulle. No miksi se mulle kuuluu? No koska se liittyy meidän parisuhteeseen. Ai. No sitten sä oot kyllä auttamattomasti myöhässä. Siis mitä? Kato, Kimmolla on ihan uudet naiskuviot. Kimmo nimittäin lähti yhden Pian kanssa hevosajelulle. Hevosajelulle? Niin, hevosajelulle. Niin, hevonen vetää kärreä ja ihminen istuu kyydissä. Ajelee. Aurinko paistaa, ehkäpä joku heinäsuussa siinä. Ei se Piakaan vastaa. Eli voidaanko kerrota? Rönni ja tää Pia tuli hakemaan Kimmoa hevosajelulle jonnekin lahkoon. Näin on. Minkä takia sinne meni? No, se varmaan liittyy jotenkin näihin vitun lusikoihin. Kukaan ei ilmeisesti ollut suostunut ostamaan näitä, enkä kyllä ihmettele yhtä. Ja siis sen takia Rönni on jossain kusessa, mistä Kimmo lähti sitä pelastaa? Just näin. Okei, minne? Ei hajuakaan. Mä tiedän, täällä se on tullut aina. No niin, mistä sä tiedät? Mä asensin Pian semmosen jäljityslaitteen silloin, kun se kysyi multa nimmaria. Mitä vittua? Sä oot ihan sairas yksilö. Mä oon Nero. No niin olet. Mut tiedätkö mitä? Jos mä löydän itsestäni yhtään sisältä tämmöstä jäljityslaitetta, tämmöstä jotain satana härpäkettä. Ulla, missä meet? Mä palautan tätä huomenna. Jos musta ei kuulu, soittakaa poliisi. Se vei mun kone. Ja se on helvetin hyvä juttu. Mut mä vien itteni nyt kakalle. Nimittäin jännä kakalle. Sä olet prinsse. Ei, se on kuollut. Se on kuollut? Milloin se kuolee? Lähdette. Mademoiselle. Monsieur. Mm. Elina. Verinäyte. Sellainen tervehdys. Mm. No niin, nyt keskitytäänkin sitten ihan suoraan mennään asiaan. Elikkä meidän ensisijainen tarkoitus on saada Martista rennompi kuva. Odotas, Ulpukka, vähän. Meitä puuttuu yksi työntekijä. Mikä työntekijä? Ei semmoisesta ollut mitään puhetta. Ei niin, koska sitä työntekijää ei vielä silloin ollut. Onks tää vitsi? No jokulla. Mä halusin vähän levennystä tähän rosteriin, mä pyysin parasta. Okei, ei saatu parasta, saatiin Kimmo, mutta mennään tällä, eikö niin? Onks tää joku amatööripaskaa täällä vai onks täällä muita ammattilaisia kuin minä? Tää on ihan kontrollissa. Niin kuin Ulla just tuossa sanoi, niin me haluttais antaa Martista rennompi vaikutelma. Ei mitään poliittisia kysymyksiä siis. Nimenomaan kysymyksiä politiikasta, mutta kansantajuisesti. Ei voida puhua päästörajoituksista. Päästörajoituksista. No koska päästörajoitukset on hyvin akuutti poliittinen kysymys ja kansanomaisesti päästöhän tarkoittaa sana pieru. Perseestä tulee. Joo. Ei. Kyllä tulee.
Kyllä sieltä tulee. Ei puhuta päästöistä, vaan puhutaan presidenteistä. Mikä on sun lempipresidentti? Svinhuud. Mitä? Niin Svinhuud on mun lempipressa. Ei, kun kysy sinä tätä Martilta tätä lempipresidenttiä. Minkä takia Svinhuud on sun lempipressa? No koska häntä muilutettiin ja hän koki muutenkin kovia, niin mä jotenkin samaistuin. Se oli Stolberg. Kuka oli Stolberg? Stolbergia muilutettiin. Joo, ei Svinhuud, ei muiluteltu. Ei Svinhuud muilutettu. No mitä vittu se valehtelee sitten? Reagan oli kans hauska, muistatko se näytteli sen apinan kanssa? Hyvä leffa. No niin, voitaisko keskittyä? Jyrki, meillä olisi tässä näitä kysymyksiä, mitä me toivottaisiin, että sä esität Martille. Nämä on tosi hyviä, mutta onko näissä pelivaraa tarpeeksi? Mitä pelivaraa? Niin pelivaraa, että lisää kysymyksiä jos tulee, niin voi vähän improota siihen aasinsillaan. Joo. Lisäkysymykset on ok, mutta improilut ja aasinsillat pidetään ihan minimissä. Elina, hei. Kuunteles nyt. Ja kuuntele ihan vitun tarkkaan. Sä olet hyvä tossa, mitä sä teet. Mutta mä olen TV-alan ammattilainen. The Jyrki Nissinen. Ja onnistuneen haastattelun salaisuus on 1, 2, 3, ei vitunkaan hajua, joten mennään näillä paskakysymyksillä. Mikä sun nimi on? Riku. Riku, täältä tulee ensimmäinen paskakysymys. Mitä itsenäisyyspäivä merkitsee sinulle, Riku? Upea kysymys. Ihan vitun sama. Ja hauskaa, että se tuli mulle, koska mä olin miettinyt tätä aika paljon. Sinä päivänä, kun viimeinen talvisodan veteraani kuolla kupsahtaa, niin väistämättä ollaan sen kysymyksen edessä, että mitä minä olen tehnyt ansaitakseni itsenäisen Suomen? En mitään. Ja pitääkö se sitten ansaita uudestaan? Ja kuinka usein ja miten se edes tehdään? Ja pitääkö joka sukupolvella ylipäätään edes olla oma talvisotansa? Mun mielestä täytyy. Siis mikä sun nimi oli? Riku. Voi vittu, Riku. Siinä meillä on uusi saatana Stanfors. Ihan samanlainen idiootti. Mulla olisi yksi pieni lisäys. Mä otan tämän henkilökohtaisena loukkauksena. Sitähän sotii tämän ohjelman eettisiä periaatteita vastaan. Ai anteeksi, mä en tiennyt, että tällä ohjelmalla on jotain eettisiä periaatteita. En mäkään. Tällä ei ole mitään eettisiä periaatteita. Tässä on moniakin eettisiä periaatteita. Ensinnäkin, onko tämä joku tuttu juttu show? Mä haluan kysyä Martilta, että mikä hänen kantansa pakolaiskysymykseen. Kuinka monta pakolaista Suomi on valmis vastaanottamaan? Mun mielestä Suomen pitää vastaanottaa ainakin 200 000 pakolaista vuodessa. Minkä takia? Sen takia, että 5 vuodessa me saataisiin 1 000 000 pakolaiselta verinäyte. Ja siinä otannassa todennäköisesti löytyy yhdistävä tekijä kuningattarelle. Me ei olla kuningaskunta. Mä puhun muurahaisten kuningattaresta, eli Urho Kaleva Kekkosesta. Herra Stenfors. Täällä. Jos lähetys. Vain vihdoin jo viimein. Jos tässä nyt ei ole mitään muuta erikoista, niin mä voisin keskittyä näihin. Mitä selvettiä noissa? Jotain kenkialaa? Ja VHS-nauhoja, jotka sisältävät Urho Kaleva Kekkosen kaikki puheet kautta aikojen. Näistä selviää, onko Kekkonen murhainen vai ei. Itse asiassa siitä tulikin mieleeni, että mä haluaisin kysyä Martilta, mikä on hänen kantansa muurahaiskysymykseen, koska murhaisilla ja pakolaisilla on samanlaista joukkokäyttäytymistä. Ne vaeltaa samaan paikkaan tiettyyn aikaan vuodesta. Siis hän on ihan vitun tyhmä ja vitun sairas ihminen. Mutta nähdään esityksessä. Nissinen. No. Sä tiedät meidän suunnitelma. Joo. Mahtavaa. Nyt me tarvitaan joku taustastori vielä sen teidän tuottajalle, ettei se me etsii steffejä sit kellarista. Joo, mä tiedän mitä sä tarkoitat. Anna mestari hoitaa tän. Heli! Heli, tuu tänne. Onko tää jotain kiireellistä? Mulla on yhä kateissa show toinen starpa ja ohjelma on jo myöhässä. Joo, joo, heli, heli, heli. Tää on ihan top secret, hei. Hei, kuuntele, kuuntele. Stenfors menetti hermonsa, sulkeutui vessaan ja veti ranteet auki. Tappoi itsensä. Ihan hullu mies. Tää? Joo, mutta hei, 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 älä mene, älä mene, hei, älä mene, älä mene. Ei mitään hätää, mä pelastin sen. Niin onneksi sillä hullulla oli tylsät sakset ja tilasin ambulanssikin. Huhhuh. Onks tää totta? Joo. Tavallaan. No kai se nyt on vittu totta, jos mä niin sanon. Mutta ei kannata mennä sinne kellariin, se näkyy jo heikko hermosille kyllä. Ei oo, ei, vertaan kuin nurmuus perkele, se on jo. Ai Stenfors ei oo tulossa. Siis mitä vittua? Mä kerron myöhemmin. Mennään nyt vaan alkutunnariin. Okei, okay, toinen alkutunnari. Kiitti. Nissinen vittu, 10 sekuntia juona katkolle. No niin, nyt me menemme tässä sitten katkolle, vaikka tässä olemassa ei katkoja olekaan. Nimittäin, haista paska! Painu ja mehän painumme! Me jätämme meidän hyvät cliffhangeriin tänne nyt Martin kanssa. Ja me painutaan Steffen kanssa vittuun täältä nyt. Rääksi ja katso. Nissinen, Steffe. Vittu mikä touhuu, saatana. Mitä vittu se taas sekoilet siellä, Stenfors? Nyt rauhoitutaan kaikki, että ihan easy, ihan easy. Mä oon ihan rauhallinen tässä. Mä vaikka kerään vähän energiaa seuraavaa segmenttiä varten, jos mä revin Martin kappaleiksi. No sen mä haluun nähdä, mutta ennen kuin revit, niin mä käyn vessassa. Ettei mene suorassa lähetyksessä Kagelbergit housuun. Ai, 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 tekipäs hyvä. Ei hirveästi kannata nimittäin mennä tonne nytte varmaan. Tiedätte miksi? Koska siellä tuoksuu vähän gaggä. Mitä? Mitkäs hautajaiset täällä on? Tuoksuu ihan kuolleelle kampanjapäällikölle.
Mitä?